hytkyti, hytkyti. Ai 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 joo. Hyvää päivää. Pistetään tuolleista noin. Se olisi jännittävä päivä, hyvin jännittävä päivä, elikkä vuosi sitten, noin vuosi sitten, viikko ehkä, tässä heittoo. Ajelin Joensuuhun ja tämä auto oli silloin tarkoitus lyödä leimalle. Jännitys oli pienoinen, meneekö leimalle, koska minä lähdin sitä hakemaan sillä, että se on leimalla. Ja asia selvisi mulle itse asiassa vasta siinä matkalla, että auto oli mennyt läpi katastuksesta. Ja siitä alkoi projekti, mikä on käytännössä ihan näihin päiviin saakka enemmän tai vähemmän jatkunut eri muodoissaan. Ja nyt meillä on melkein Pontterin kanssa vuosipäivä. Minä ajattelin, että käydään hakemassa leima tai pikalista tässä vaiheessa. Tämä oli huomattavasti huonommassa kunnossa vuosi sitten, kun tämä meni läpi. Eli periaatteessa ei pitäisi olla mitään ihmeellistä, mutta vähän jännittää kuitenkin, koska kyseessä vanha auto. Niin, aina voi tulla joku ylläri homma. Ja semmoista. Mutta eipä siinä mitään. Sitten jos sieltä tulee vikalista, niin sittenhän ruvetaan tekemään remonttia lisää. Ja sehän tietää vaan lisää YouTube-kontenttia, kun ruvetaan pakua leimaamaan. Toivon, että tämä on nyt ainoa video otsikolla pakuleimalle. Jos tästä tulee videosarja, niin sitten tästä tulee videosarja. Mua oikeastaan tässä tekniikkapuolella ei silleen hirvitä mikään, mikähän tuolla kontissa pamahti. Mä oon siis hirveen vähän käyttänyt autoja katastuksessa. Suhteellisen uudella ajanut ja tälleen. Ja tämä on tämä harrastevehjen semmonen jokavuotinen operaatio, niin se on vähän semmonen uusi kokemus. Ensimmäistä kertaa itse tätä vien tuonne asemalle, niin onhan siinä. Voisiko sanoa, että Pontterin neitsyt matka? Ei ehkä, on tätä ehkä joskus käytetty leimolla. Eipä siinä, hyvinhän tämä kulkee, mukavastihan tämä menee. Ei siinä mitään sinänsä oo epäselvää. Kaiken pitäisi olla aika hyvästi. Tämä käy tuosta pikkusen vielä hurrauttamassa dieseliä tankkiin matkalta ja käyvä vähän ajamassa, täällä höyrystyy hengitys täällä ohjaamossa, niin käyvä vähän ottamassa lämpöjä koneeseen ja silleen, niin jaha, täällä on näköjään diiseli pompsahtanut. Eilen olisi saanut vielä 10 senttiä halvemmalla litran, nyt tänään 2,27 ja 9, ei mitään. Otetaan sitten ihan samalla 20 kuin aina ennenkin. Täällä ei osata lähteä liikenteeseen ollenkaan. Olisi pitänyt eilen illalla käydä hakemassa dieseliä. Hyvä puoli on se, että pumpulla on jatkuvasti vaan hiljaisempaa, kun ei kukaan raski enää lyö sinne kyseen jonkun 10-2 kerralla. Tiedä paljonko se maksaa seuraavana päivänä. Taitaa olla vähän odotuksia sen suuntaan, että ei se ainakaan enää tuosta hirveästi kipua, mutta onko sillä nyt enää mitään ylärajia? Enpä tiedä.
8,78 litraa 20. Tekis mieli haistattaa johonkin suuntaan aika helvetikseen pitkä. Ei tää yksi suunta riittää kyllä. Tämän asian tiimoilta. Onneksi en oo ammattiautoilija, silloin olisi oikeesti varmaan hymy aika kaukana. Joskus vuosi sitten, kun ajelin jonnekin Joensuuhun tekemään jotain, niin siinä matkalla kuvasin semmoisen ränttäyksen siitä, että on niin kallista tuo polttoaine ja pitäisi tehdä jotain dieseliveroille ja nö. Onneksi en sanonut silloin mitään. Nyt on sitten varaa ihan oikeasti olla vähän vihainen. Aivan älyttömiä on nämä hinnat kyllä nytten. Vähän tota reissuhalukkuutta ehkä saattaa välillä suitsia tämmönen asia. En tiedä mitenkä muilla, mutta itellä ainakin pikkusen nostaa karvoja pystyyn tällä hetkellä. Mutta niinhän ne monet sanoo, että kohta ei näy kuin tuttuja tankilla. En tiedä ketään siellä käy ja käykö itekään, mutta varmaan ovat tuttuja keskenään ihan kohta. Alkaa piirit ainakin pienenemään siihen malluihin. Joo, no se siitä valtakunnan politiikasta ja maailman politiikasta. Ai että kun täällä on täällä kopissa lämmin. Ei puhalla lämmin vielä ollenkaan tämä auto. Nyt lähtee kyllä Weezeri nousemaan tuossa. Tutun turvan vihellyksen kuulen. Kevyet 3000 kierrosta lasiin tosta noin. Herra jesta, kun täällä tuulee. Eihän täällä uskalla ajaa satasta, herra tähän. Tämmönen koppi, kun ottaa tosi puutuulen, niin tuossahan ollaan jontkassa, että heilahtaa. Ai. Voi morjens. Leväsen ramppi, 10 minuuttia katastusaikaan. Hyvin kereettä. Siinä on ehkä Kuopion kalleimmat polttoaineet tuossa kyseisellä Shellillä, mutta ainakin tuo rengaspuoli on erittäin mainio, tuo rengassentteri tuossa. Että siinä mielessä palataan sitten, kun on lappu kourassa, että mitenkä kävi. Täällä toimii tämä palvelusysteemi. Tästä sisään vai tuolta sisään vai mistä sisään?
En olisi kyllä uskonut, että huomautuksitta mennään. Mutta tota, ihan hyvä näin tietysti. En olisi kyllä ihan oikeasti en uskonut, että päästään tähän heti, että on leimaa vuodelle. Se on kuulemma tervetuloa vuoden päästä ja sillä siisti. Mietin tuossa hallissa, otanko videolle tuota, kun se sen testas. Kahteli pohjan ja sanoi, että onpa hyvä kuntoinen. Hiljaiseksi vettää kyllä. Tää on vähän semmonen toisinto nyt tämä video, kun metsämänihän käytti mersun tuossa leimalla justiinsa, niin siinäkään ei ollut mitään vikkaa. Päästötkin oli hyvää, sitäkin minä ihmettelin. No. Kiitoksia vaan Plus-katsastukselle ja tuota... Montakohan salmiakkeja? Tässä syönyt joku hermutuva, alkaa lauta vähän niinku... Semmosta. Ei tuu videosarjaa tuota... Pontterista. Oi ihme. Nyt en syö enää salmiakkia eikä yritä höpöttää mitään. Ei oo juttua enää. On kyllä hyvä fiilis, ai että. Tekis mieli sanoa, että törmäillään tien päällä, mutta ei törmäillä. No niin, orjens. Joo, voisin tässä samalla nyt kertoa tämän, että tähän tuli tämä subwooferin tapainen, mikä tuli tuonne vankan taakse. En tiedä, näkyykö se edes. Pioneerin tuommoinen, en muista mallia, mutta pari sattaa maksoi tuommoinen penkin alus. 6x8 tuumainen lätti, mikä pitäisi oikeasti tulla tuonne jalkatillaan jonnekin. Laitoin sen tuonne penkin alle. Ja kääräsi tommoseen terassihuopaan, niin se on huomattavasti parempi. Tämmöisellä akustonilla mennään.